Terve! Kentzon Pro Optics 4G valvontakameran käyttöönotto. Kamera auki täältä sivusta. Näin. Ja nythän me ollaan skannattu QR-koodi Molnus-sovellukseen SIM-kortista. Ja SIM-kortti tulee tänne. Siinä on symboli, miten päin se tulee. Niin, kortti sisään. Noin. Muistikortti tulee tänne. Otetaan sisään. Sinne. Sitten tässä on akkukotelo ja siellä näkyy pohjassa symbolit, miten päin patterit tai nämä akut sinne laitetaan. Noin. Nyt kun virtalähteet on paikallaan, niin tuossa katkaisija keskiasentoon, eli tuohon setup-asentoon. Noin. Kamera on päällä. Menu-näppäintä painetaan aukeaa valikko. Ja nuolinäppäimillä tänne oikeaan reunahan sieltä QR-koodi. Painetaan nuoli alas ja OK. Koodi aukeaa siihen. Sitten puhelimesta sovellus auki. Ja täältä oikeasta alareunasta lisää. Ja skannaa QR-koodi. Noin, se hakee automaattisesti kaikki ja tuolta vain rekisteröidy. Noin, nyt on kamera siellä, niin käytetään, koodi on skannattu, käytetään kamera kiinni ja aukaistaan uudestaan. Ja nyt on sovelluksessa kamera, niin se on käyttövalmis. Sitten ei muuta kuin luukut kiinni ja mökille, mehtään, Turuille, toreille, mihin sitten ikään vietkään, niin kameran kuvaa.